No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 pelivideoiden pariin. Ja seuraavan vuorossa The Hunter-peli jatkuvat video tänään 10.10. kuvaan 4 kappaletta erilaisia näitä osia tähän Hunterin Isveldenit-sarjaan. Tämä on video numero 2418, The Hunter 50. osa. Isveldenin 28. osa ja B-sarjan 6. osa, eli toista kierrosta ja sitten ja katsotaan tästä mitä tämä etenee. 40 minuutin video about, voi mennä pitempäänkin, niin tässä kuitenkin niin katsotaan tästä ja tämän jälkeen en kuva tällä erää enempää Hunteria, nyt onko sitten riittävästi osia kuukaudeksi eteenpäin tai ainakin joulukuulle asti, niin riittää näitä sitten, niin pelaan taas muita pelejä tämän jälkeen. Kuitenkin 2,5 viikkoa sitten, 2,5 kuukautta, 22 päivää heinäkuuta pelasin edellisen kerran, eli 18 päivää ja 2 kuukautta sitten, niin edellisen kerran pelasin Hunteria, eli aika pitkä aika oli mennyt, 2 kuukautta, 18 päivää ja oli ihan teki mieli väliin pelaa minäkin Hunteria. Isveldenin on sopiva mappi mulle, mä en nyt oikein noita muita mappeja jaksa kyllä, mä en tiedä, siitä niin. 1320, mikä on meidän tavoite? Meidän tavoite on mennä avaamaan toi mökki tuolla. Tänään on se tavoite. Jonain päivän aukaista toi torni tuolta. Mutta nyt toi mökki tuolta, niin päästäis vähän pikanopeammin liikkuun. Mä oon ajatellut, että tuo kautta pääsis kierretään tonne tornille. No nyt tästäkin pääsee, mutta tässä on Saksa hirviä. Paitsi sitten jos menis tuolla rantaa pitkin, niin ehkä siellä. Sieltä pääsis, kun menis tosta, vaikka tästä juoksis vaikka alas ja menis tosta rantaa. Tosin saksahirvi on tonne asti. Se on vähän ja tää mäen päällä on saksahirvipopulaatio. Niistä niin välitän nähdä niitä, mutta nyt me voidaan törmää niihin mahdollisesti tässä, kun me mennään täältä. Mennään tota peltoa pitkin tai jostain täältä ja katsotaan mitä vastaa tulee ja sen mukaan, mutta aloitetaan vaikka kohteen ensimmäinen kohde. Mennään tonne. Tonne tästä näin, otetaan sieltä, mä joudun tota nyt varmaan ostamaan vähän panoksia lisää, mulla on vähän panokset vähis. Mä nyt otan mielellään tota, minkälaisista panoksia mä tarvisin. Noita mä ehkä tarvin, noita. 2,70, mä maksaa 4,40. Mulla on 6 panos vaan näitä jäljellä. Joo, sitten ostetaan 16, eli 10 lisää, nyt on 16, mennyt vähän tota, otettaisiko vielä lisää. Paljon noin maksaa mut polometit, eikö ne 2,40 polometit, 5,30, niitäkin olkaa ole vähän. No mä otan näitä kanssa. 20 ponnosta lisää, on menneet mennään. No, mä otan tota. Mistä mä saan täällä? Mun täytyy vaihtaa aseeseen panokset, koska tota, mulla on nyt noin halpa panokset täällä. Mä pannaan tästä näitä poluin parempia panoksia tolle. Kankin, jos tälläkin olisi, mulla ei ole tähän mahdollisuutta ostaa polumia. Mun käsittääkseni mulla ei ole mahdollisuuksia. Jos mulla on mahdollisuus, niin mä en pysty ostamaan enää, kun mä tulen sen rahat. Onko mä vihreä panokset? No mukaan ei oo vielä, ei oo. 2,70. Joo, ei oo mulla. Oi, 2,97, 1,66. Aika iso ero on, ennen kuin saan panoksia tohon. Ei oo aukenut semmoista. No, ei oo. Mitäs ne aseet? No, 6 tonnia maksais tommonen lintuase. Rankemasteria. Siinä olisi pisteet ei riitä. No joo, ei pääse. No, mun rahakkaa kyllä riitäi sen puoleen. Mikähän tää 300 on, kun se on 75 tonnia. Uudella se. Kauhean kallis. Semmoinen meillä on kuitenkin. Joo, ei tässä täällä. Toi oli tota,
pupuase. Minä otan pupuaseet otetaan mukaan. Jos tietysti kiva, mitäs kureisit? Deluxe, 6 tonnia, mitä tää voi ampua? Ei oo meillä tolla mitään käyttöä, toi ei oo käyttöä, toi ei oo käyttöä, hirvi ei oo käyttöä. Ei oo käyttöä, mikä tää on? Ei oo tossakaan tolla mitään apua. Tässä olisi saksahirvelle. Tarvii olla 27 leveli. Tässä on... Mikähän on muuten toi... Vallopteeri. Onko tää vallopteeri? Tämä on vallopteeri. Niin joo. Se vaatii 15 leveliä ja 6 tonnia rahaa. Okei. Okay. Sisää vallopteeria. Okei. Okei. Ei saada vallopteeria. Nyt meillä on tarpeeksi panoksen. Mitäs se, mikä, kuka siellä on tänne? Lähetään katsomaan. Meillä on kolme. Pitkä kävely edessä. Pitkä kävely edessä ja yhtään ei voida nopeuttaa matkantekoon. Koska meillä on mökki auki. Saatiin torni auki edellisessä osassa ja nyt pitäisi päästä sinne mökille. Koska tässä on se, että jos menee yli aikaa, niin menee yli aikaa. Ja meillä ei ole aikaa nyt täällä jäädä metsästelemään tänne. Jos se tulee vastaan joku, niin voidaan me sitten tietysti yrittää. Vallopteeri näyttää olla semmoinen, että se tulee päälle. Jos jää siihen viereen. Kerää tulee lähteä. Kolmeksi täytyy ampua näille. 270 olisi kyllä parempi paljon, mutta ei ole oikeuksia. En näy mitään. I saw some tracks in that area earlier this morning. Hold on, I'll send the coordinates. Ei tarvii höpöttää siihen. Mitä se nyt taas höpötti siihen? Taas jotain höpöjuttuja. Nyt meidän täytyisi mennä tonne. Seuraavaksi. Mennä siitä sitten tonne. Tonne asti. Joo. Jatketaan matkaa. Katsottiin vaan. Seuraava etappi. En tiedä mennäänkö me sinne vai... Jatketaanko me sitten vaan siitä matkaa suoraan. Mä pääsin yli tosta kivikosta. Mä siis tästä yli. Oh, se tie menee tonne. En joo rampumaan. Pitäis saada se mökki auki ettei. Mitä et kautta? Siihen päälle tulee, niin sitten ammutaan.
tosiaan. Tossa. Takaisin. Nyt se takaisin. Päästäänkö me sinne asti? Tää takas. Ehkä se on kuolla. Aika punainen taulu. No, kai se on mentävä. Tässä tota. Kai se on kuollut. Tossa on jo. Tossa. Mikä se vielä meni? Okay.
aikaa kuluu niin paljon, niin sitten se... Aikaa kuluu niin paljon, niin sitten se... Kaukana ne voi olla. Tuolla. Minne se on jäänyt? Siihen se maskata. Joo, 100%. 615. Oi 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 oi. Hätäinen hermo tähän näyttää olevan. Mistä me saadaan sen tuolla sen, mikä me olemme matkalla. Tänne se ne tuli, ei se tule takaisin enää. Vaikka odotettiin. Hermostus vähän. On hermos tähän kireellä. No. Tuli jopa yksi juttu. Antaan pitää enemmän näitä sitten, ne ei ole kyllä. Jatketaan matkaa, yritetään saada edelleen se mökki auki. Kuusi peuraa vähän pahempi sitten. Kuusi peuraa on sitten pahempi. Keskitytään nyt ihan Hiisvertenin tähän mappiin. Tosin en mä tuonne lisenssialueelle oikein halua tällä aseen mennä. Siellä pitäisi olla nelostehoinen ase lisentteihin. Saksahirviä tarvii kolmastehoisen aseen. Lisentit on vähän semmosia paksunahkaisia rukoita. Oikein ole. Semmoinen kiva mappi, se on joku Aasian mappi, jossa on tiikereitä. Tiikerin mappi puuttuu, se on tiikereitä, sillä se on jostain puista. Jostain Aasiassa. Se on oikeastaan Intiassa. Intiassa semmoinen mappi. Jaha, seuraava kohde on. Mennään tonne mennä. Tonne otetaan matka. Kilometri matkaa. Tää suoraan mennään. Jutta sataa. Hyvä halakua. No, jos jotain vastaa tulee, niin sitten poiketaan. Mitäs siellä on? Gallopieri suoraan edes. Kuusi peura. Tuleeko päälle? Mennään tässä. Jos tulee, niin tulee. Jaksaako lähteä kerään, mutta tuohon on muu huiksi. Sama suunta on. Metsän suoja. Ei ole kuollut.
kyllä varmaan menee kovaan tuolla. Me seurataan niistä. Olis osunut kiinni. Aivot, mä ajattelin mikä siinä se on. Tänne ei kauhe leveliin saa sen auki sitten. Ja sitten tuolta rakennuksen takana oli se vallopi. Pystyykö tästä ampua vallopi, jos tulee tähän? Joo, no se on. Jatketaan matkaa tonne. Joo, tonne. Tonne menoi. Tosta pitäisi tonne mennä. Tuolla on se kohde. Tuo aikaa. Oho, 22 minuuttia. Mitä se on? 18 minuuttia, ei ole kauheasti aikaa. 22 minuuttia mennyt ja... Ehkä se on tästä jatkettava. On joku vallo sitten. Selän takaa tietysti kimppuu. Se tulee. Se on susia, niin ne tulis varmaan kimppuu. Tai karhu. Miettän tiedä, tuleeko nää peurat, kun hirvieläimet olis niitä. Mökki pitää saada auki kuitenkin tässä. Se on semmoinen tavoite. Mistä se oli? Kyllä se saksa hiiri tuolla. Mä näin sen kyllä, mä ammuin sen. Tää tuli päälle. Ihan tullut päälle. Huhhuh. Joo, se on saksa hiilisellä. Jatketaan nyt tonne päin matkaa. Me aloitetaan tonne kivien päälle tonne. On noin kiviä, niin ja päästä sinne turvaan. Sinne tuon kiven päälle, mikä tuossa on. Se on aika vaarallista vai? Siitä pääsee. Se on helppoa. Uhuh. Hyvä turvas. Se oli saksahirvi. Tulee ääntelehti siellä. No, tänne ei varmaan pääse. Tää on tullut kiviä. Itse mä pelästin, kun sä tulin ääntelehti. Se murisi siellä.
Nyt on katsoa vähän karttaa. Siis tossa on tie. Voitais mennä tietysti täältä reunaa pitkin, jos mä menetäis täältä kautta. Vaikka tonne. Mitä on tuolla? Mitä se? Anna mulla asen nyt, perkele. Niin se tulee varmasti takaisin. Se tulee ihan varmasti takaisin, mä en tähän mihkään. Se on se osu siihen, niin se tulee ihan varmasti takaisin. Mä olen tässä. Se ei tähän pääse, kun mä joudun hyppiä tuolta ja tuolta yli tänne. Tulee ihan varmasti takaisin, jos mä osuin nyt äsken siihen. Tulee se menee. Se oli pää kallellaan. Varmaan tulee, jos se on haavoittunut tänne. Se oli pää kallellaan tänne päin. Sen kattoo kiivellä kanssa. Se ottaa sen. Mihkään täältä. Ehkä tässä jää tänään mökkihakea. Tuo menee. Ei mennytkään. Odottaa. Kettu on se. No joo, varmaan se tulee takaisin, jos se haavoittuu. Se oli pää kallellaan silleen. Ei se kuole noin vähästä. Mitä? Onko se kuollut? Tää on punainen väiske tää. Kuoliko se saksahiri tänne? Kattokaa nyt, siinä on punainen läiske. Sehän tarkoittaa, että se on kuollut.
jos se Saksa Hiri kuoli siinä sitten. Jos siinä tuli verenhukkaa. Ehkä se kuoli sitten. Se on kuitenkin punainen läiske siellä. En tiedä, mennään, otetaan se riski. Voi tulla niskaa, katsotaan mitä tulemaan pitää, en tiedä. Se on kuitenkin punainen läiskä nyt siellä. Tuonne mä ammuin sen viimeisen kevästä. Mä katsomaan. Tuohon se tuli mua päiten tässä. Koska se on ollut silloin. Katsotaan, mä kaksi kertaa ammuin sitä. Red deer are magnificent and quite vocal. Their senses aren't as good as the fallow deer's, but they're much bigger and tougher to down. So be sure to use an appropriate caliber weapon, or just go for the heart. Kyllä verta tää. Se on kuva. Siellä makaa keskellä peltoa. Sinne se on lyyhistynyt se saksahirvi. Oho! Tapoin saksahirviä ihan uskomaton. Kaksi kertaa ammuin sen. Siinä se on. Uskomaton. Siihen se on loppunut taivaalla. Molemmat osu. Kattokaa. Toinen osu 87%, toinen osu 13%. Lopetti sen taipaleen. Aika tarkasti tohon päähän vai mikä se meni. Tonne. 13%. Pikkusen tuossa niinku hipasi ja toinen osu 87 ja toi lopetti sen taivaalla. 1249, niin jo. Ei kun hermot oli näin paljon. Missäs me sitten mennään vapaamaan? Joo. Siis mennään tonne se. Tohon mennään seuraavaksi. Okei. Siinä oli saksahirven taivaalla. Uhhuh. Mä olin tuolla kiven päällä, kun mä kuulin kun se huusi. Mä juoksin tonne kiven päälle suojaa itteni, että oli turvassa, sieltä se tuli ja mä osun kerran, sitten se oli kiukkunen, se oli valmis hyökkään mun kimppuun, mutta kun mä olin kiven päällä tuolla turvassa, niin se nähnyt mua ja sit mä onnistuin ampumaan toisen kerran siihen. Se oli loppu. Aika kova juttu mun mielestä. Toi on kova juttu, jos saksahirven saanut. Se on tän mapin toiseksi pahin. On ne villisjakkii kyllä, ettei se kuole. Nekin joku niitä on lauma, niitä tulee päälle sitten kauhean lauma. Kettu ja ne rusakot, mitä on helpoimmat. Ja sitten tuo metsäkauriski ei senkään kummanen ole. Mutta se kettuja on vaikea saada kyllä. Sitten on tota... Olisiko se ollut tämän seudun ainoa se on kettu, se ei ketusta mitään väliä, kun saksa hirvi niskaa. Se olisi varmaan tullut päälle, jos mä en olisi ollut tuolla kiven päällä. Aika pitkälle se tuli tänne alueelle, tuohon asti.
Niin, niin täältä vähän kierretään täältä kauempaa täältä, ettei ne haluta sitä. Mä en tiedä mitä täällä oikeastaan on, että mä oon kattonut sellainen kartta ihan olemassa, missä on ne eläimet, mitä missäkin alueella on. Mulla ei nyt tässä ole sitä karttaa. Tässä tietokoneella. Ja tässä, täällä, täällä. Oi, joku. Tässä on puska. Ah, ollaanko se täällä jossain? Oh, missä me ollaan? Mennään vaikka... Mennään vaikka tuohon. En tiedä, pitäisikö meidän kiertää tuolempaa. Ne saksahirvet on tuolla. Pitäisikö meidän kiertää vielä täällempää? Pääseekö täältä mappeja pitkin? Mä en tiedä, onko niitä saksahirvet täältä. Tuolla on nyt täältä. Mä en miten käynyt. Se jatkuu pellot tonne, meidän pitäis mennä tonne. Onko nyt saksahirviö tää? No kai mun pitää mennä tonne tielle. Sillä riskilläkin, että ne saksahirviöt on täällä asti. Mä en tiedä. Ottaa se riski tuo mäen päälle nyt ainakin on. Tuolla mistä äsken oltiin. No, mä otan sen riskin. Kun saksahirvi tulee niskaan, se tulee. Tai sitten tämä on mun ilmaa. Se lähtee karkuun. Totta. Nämä panokset 5. 5 panosta takaisin, ettei ole. Nyt meidän täytyisi päästä tonne. Joo, 2 minuuttia aikaa, mikä tässä on mennyt? Allokki ei ole, se ei ole niin paha. Se ei siihen ammu. Sitten kun siihen ampuu, niin sitten onko tää kivellä? Sitten se on pettu. Ei viitte ampua nyt allokkiä vieläkään, koska tulee päälle sitten, jos se haavoittuu. Niin paljon kauan on, että meitä olisi varmaan väliä. Voidaan nyt tulla päälle. Tässä on mennyt vallokkeelle. Tänne pitää mennä. Nyt ei vara kuolla täällä. Pitää näin pitki lähellä on jo maalia, niin on vara kuolla nyt. Tänne kukaan nyt päälle. Uskas työkkää joku. Tuonne mökeille nyt. Ei ole varaa, kun tässä on tarve saada mökki auki. Alue muulle. Missä se on se? No niin, se on tuo ketty tuolla. Ei ketään nyt. Ei tää nyt ketään nyt. Nyt mulle tää. Level uppikin saatiin samalla. Tosi tärkeä asia saattaa auki. Kiitos. Nyt joku mökkii tässä. Alka tähän mökkiin. En mä tän nukkumaan jää, mutta päästään vaan. Tuolla olis muuten noin. Ne ei tunne hirveet varmaan. Elukat varmaan päälle tänne, jos tulee tänne. Tässä. No näillä. Voi ainakin ampua tästä nyt. Tuleeko ne tämän alueen ollenkaan? Mutta on semmonen alue, joka ne kiertää tämän alueen, mutta reunaa pitkin. Voi ne olla tänne. En ole koskaan nähnyt niitä tämmösiä. Se oli siinä. Täällä mökkin oli auki ja
se ainakaan. Joo, aika loppu. Aika on jo yli. No ei mennyt kuin minuutin. Katsotaas kartta. Hieno homma, saatiin auki tää ja päästään aina kato sitten siirtymään tänne nopeesti. Saatiin tuolla saksahirvi tossa. Mikä se isti homma. Saksahirvi siinä. Tänne asti tuli saksahirvi. Tänne. Tohon asti. Tossa oli, täs käveli täs pellon saksahirvi. Huhhuh. Oon mä tos mäen päällä nähnyt saksahirviä. Tossa on se ampumapaikka. Tossa. Ja täällä. Kai niitä täälläkin sitten on. Ja täällä. Tai siis täällä on. Täällä on miten vahva populaatio. Huhhuh. Se muuten mahdollistaa sen, että meidän täytyisi päästä täällä. Ja nyt kun me jäädään tänne, niin tuo kautta, kun pystyisi kiertämään toi torni tonne. Tästä ei sitten mentä suoraan tosta raaka peli tosta sillasta yli. Mä en tiedä saako sen mökin auki. Vaikka ei käynyt tornilla. Voi olla että saa. Voi olla että saa. Vaikka torni ei aukastu. Tai sitten ei saa. Torni on tuolla asti. Siinä on aika matka täältä tonne. Jos ei sit saa, niin sitten joutuu menee täältä tonne sillan kautta. Täytyy mennä aika reunas kävellä tosta päästä. Mutta tässä on ne saksahirvet. Se on aikala homma. Tässä tutkija, että joo, mikä siellä on? Tuolta kai. Antaako se? Ei se antanut, se on varmaan kettu. Mutta joka tapauksessa. Me jäädään tänne, tähän, näin ja katsotaan vielä tilanne. Tuo 2214, ai niin kato, skill point yksi tullut. Okei, mitä me laitetaan skill pointsiin? Meillä on yksi, no ei meillä ole vaihtoa, näitähän ei saa. Vai saako nää? Ei näitä saa, vaikka toi ei niitä ajattelikaan meidän järjestyksessä, jos tuolla on yksi. Niin sitten saukasee sen. Mä otan yhden täältä, niin sitten saukasee tier kakkosen. Toi me varmaan otetaan. Helppia. Lisää. Olisiko se järkevä? Vai toi? Melkein toi helppia lisää. 15% lisää helppia voisi olla hyvä. Tiukan paikan tulle. Jälkien tunnistamiseen. Niin. En tiedä. Mikähän tää info on? World Prince. Ainas verran tunnistamaan. Mä melkein ottaisin tän. Ostan tän, koska tota, se antaa mulle lisää tota helppia. Mitä? 2 kill pointsia sain siitä palkaksi. Mitä ihmettä? Aukaisin, otin ton, niin sain 2 kill pointsia. Mitä ihmettä tapahtui? Mulla on 2. Ei olekaan. Ei se ollutkaan kill points. Ei mulla ollutkaan yhtään. Ei ollut kyllä konttia. Niin se nosti mun 2 sen. Niin joo. 2 yhteensä. Mut se antaa hyvä tää. Voi olla hyvä toi 15% lisää. Mitä se voi kääntyä? Mä saan sitten äkkiytymään tää mekis. Mutta joo, joka tapauksessa helptia lisää mulle. Healtin kokonaismäärä 15% lisää voi olla hyvä tilanteessa, jostain tiukassa tilanteessa joku säkkää kimppuun ja heti sitten mene miinukselle. Joo. Näyttääkö se muuten tosta missä? Tossa, eiku, mitä se on? Kodiksis. Näyttääkö se tässä muuten mun healttitilanteen profiilista? Näis mä tästä niinku healtia. Ei se näy. XP-pisteet näy. Killiä täällä sinne. Ei se kyllä anna. Ei se näytä. Ei se näy tänne, mutta joo, mennään tuonne systeemiin ja pannaan loppu tästä. Joo, tää oli The Hunteri 50 osa Hiisveldenen 28B6 ja video numero 2418. Ja tällä erää toistaiseksi taas joksikun aikaa viimeinen
tätä sarjaa jatketaan sitten taas. Voi olla, että menee joulukuulle. Tai näitä kuvaamiset nimittäin, koska näiden julkaisemiskin menee kuukausi tai vielä edellisekin on marraskuulle. Niin joulukuussa saatatte nähdä tämän sitten mahdollisesti tai marraskuussa. Mutta sitten kun tämä tulee taas vähenee nämä, niin sitten juhteen taas lisää osia. Mutta Massikko Kuusi kiittää seurasta ja näkemiin.